jossain tuolla takamailla. Kestävyyden äärirajalla. Tietää olevansa elossa. Ensin oli kipinä ja toive. Mutta varsinaisen palon sydämeen sytyttivät nuo lapsuuteni sankarit. Himosin tietoa. Halusin oppia. Ymmärtää kaiken. Kesyttää moottorin ärjyvän voiman. Ja istua itse sankarin paikalle. Hirviö minussa oli herätetty. Ja minä ruokin sitä kilometreillä. Ja se söi kaiken, mitä minulla oli sille antaa. Askel askeleelta. Kilometri kilometriltä lähestyin sitä hetkeä. Jolloin oli minun aikani lentää. Se on näin, että et voittamiseen, niin kyllä sä synnyt siihen, että susta tulee voittaja. Unelmat. Se on se, mikä siivittää meitä eteen elämässä, meitä itse kutakin. Ja ei voi olemassa vääränlaisia unelmia. Ne on sinun ikiomat unelmat, johon sulla on oikeus. Mä haluan tän ja tän ja tän. Ja moottori noin paljon tehoa mulle. Ja mua ei kiinnosta yhtään, mitä kaverit, tallikaverit tekee. Ja sä määräät sitä tahtia ja noin poispäin. Ja myös kaikki rengastus ja... Miten talli on sun takana? Oikein 50.
Me oltiin Marokossa 50 asteen kesä. Oltiin tuo juhannus siellä ajamassa Marokon rallia, erittäin raaka ralli. Raide oikein erinopea 50, merkki vasen erinopea jatkoi. Ja sitten me lähtiin suoraan sieltä Portugaliin. Mulla oli hirveä paine, että nyt mun täytyy ajaa hyvä tulos. Ja sitten lähti todella, meillä oli tosi kova kilpailu. Ja se oli mun eka voitto. Ja sen jälkeen mä tajusin, että mä voin voittaa MM:iä. Ja siitä sitten sanotaan, taivas oli rajana. Mä ajan sen takia, koska mä tykkään siitä. Mä tavallaan niinku hermot lepää, kun mä pääsen ajaa oikein kova. Ihan totta. Joo. Mä oon monta kertaa niinku pienempänä just niin. Mä pysyn aina auton, että mä pääsen Keimolaan tai jonnekin ajaa. Muuten muu tuli aina himot. Niinku tavallaan jollekin tulee jollekin muuhun himot, niin muu tuli autoon. Siitä se on sit ollut lähtöisin tää koko mun autotouhu. Mähän oli ihan junnu, että mä sain torstain kortin. Perjantai-aamun kello 9 mä lähtin Hankerolle kauppatorilta liikkeelle Helsingistä. Ei varmaan nukuttu pari-kolmeen viikkoon tai pari-kolmeen yötä. Yöhön ei nukuttu, että mä olin odottanut sitä hommaa, että mä olin keskittynyt siitä, että musta tulee ammattilainen. Sanotaan, että se oli silloin uima-altaan syvänpäähän hyppäämistä kaikessa mielessä. Ei vaan ajamisessa ja siinä sen mukaan lopussa vastuussa, kun ajaa tehdastalle. Ja nuorena miehenä suoraan tuupavarasta tuonne maailman tuulin, kaikki oli uutta. Kaikki oli uutta ja kaikki tapahtui ensimmäisen kerran. Siis se oli, niin kuin nyt mä ajattelen jälkeenpäin, niin se oli semmoinen elämän upeus, se oli kädellä kosketeltava. Pitkä tie ennen kuin mä pääsin MM-tasolle tai tehdaskuljettajaksi, että mä ajoin monta vuotta SM-sarjaa Toyotalla täällä Suomessa ja kierrettiin niitä kisoja. Aina sitten löytyi vähän rahoitusta, että mä ajoin jonkun MM-osakilpailun ulkomailla ja sitten aina yritettiin niissä säväyttää ja näyttää, mutta kun sen tiesi, että oli se näytön paikka aina, nyt on onnistuttava, niin kyllä aina jotain tapahtuu. Mistä minä tiedän, miksi bensa on loppu, saatana, kun ei ole tankattu tarpeen. Kokeile karttaa, tippa. Mä halusin vaan jotenkin näyttää, että mä tähän pystyn. Että ei niinku, en mä ikinä edes ajatellut, että musta tulee maailmanmestari. Mä halusin vaan päästä niinku ajamaan sinne niihin kisoihin ja siellä pärjätä. Ja niin kuin yksittäisissä kisoissa. Paljon sillä saa työtä? No ei kaksi äijää jaksa kolmea kisoa. Saatana huoltoparvi. Silloin 95-96, kyllä se oli semmoista taapertamista, että ei päästy oikein eteenpäin. Ajettiin tätä SM-sarjaa ja ei ollut kovin helppo. Sitten mä tein semmoisen päätöksen, että maanviljelys nyt hetkeksi tauolle. Eli mä ajattelin itse, että 2 vuotta katsotaan, vuokrasin pellot mun serkulle. Ja just sen mun oman rajan sisälle se 2 vuotta, niin sitten aukesi paikka mulle ja sen jälkeen en ole viljellyt.
voiton tahto. Ihan järjetön, että pienemmälläkin mä olisin voinut voittaa aika monta, ehkä kymmeniä MM:iä. Mutta tässä ollaan ja eikä kurvaakaan pois. Että mä niin kuin, mä oon voiton tahtoinen ihminen vieläkin. Oikein hidas takavinorkisteys. Saattaa oikealle vasemmalle. Voisi sanoa, että mä vihasin olla toinen. Mutta se on myös kostautunut. Mä oon menettänyt oikeastaan. Mä oon 2 MM-titteliä sen takia, että hölmöyksissäni yritin voittaa jonkun yksittäisen kilpailun. Olisin nyt vaan ottanut ne kakkosia pisteet. Hävisin pisteellä yhtenä vuonna ja 4 pisteellä viimeisenä vuonna. Niin. Se voiton tahto vaan välillä, niin kuin se ei voinut niin kuin hallita sitä, että olisi voinut vähän laskea järkevästi. Our information there was, should be no rain and I had the hardest tire and she seems to know. How does he know everything? He must have some very good meteo system. I don't understand. We had should be no rain. I took the hardest tire and oh. But you only pay 14 seconds. Yeah, but we were little, like driving, you know, in the trousers all the time. This is not nice. Pitää vaan itse miettiä se, että mikä sun voittovauhti on, että niin kuin Jyväskylässä, niin mulla ei ikinä muuta kuin perjantai-illan lähdettiin Laajavuoresta, niin mentiin jalka suoraan, että se oli melkein konehuoneessa ja johdettiin tai oltiin puskassa. Se oli siinä, että kyllä voittaminen, se on yksi taito, ehdottomasti. Kuutti tänä jäljellä, ja vasen nopee suppuu. We have no power steering. We have no power steering after 13 kilometers of day. What's wrong? No guess. No power steering. And we have 2 long stages to go. I'm fed up with this car. Tänä päivänä ei enää voisi sanoa noin. Mähän nyt vaan päästin ulos sen, mikä oli fiilis, että harmitti niin pirusti, niin sanoin suoraan, eikä peitellyt yhtään mitään. Mun mielestä se oli vaan mun tyyli, mutta ymmärrän hyvin, että se ei ole auton markkinoinnin kannalta kovin hyvä, jos sanoo, että I hate this car. Se ei ole kovin hyvä markkinointi. Mutta kun siinä on, tiedätkö, kun hiki päässä on painanut siellä ja sitten on saakeli sama vika taas kisasta toiseen, niin joo. Kahdeksa. Nyt oikea laita vaseeriin jouhee. Paha suppu. Sitten tultiin kotiin, niin tuli joku faksivisi vielä. Että nyt voisi tulla tänne Pariisiin kuulusteltavaksi. Ja siellä sitten oli iso pöytä ja kaikki eri osastojen päälliköt. Ja silloin ne tallipäällikkö Provera kävi sitten läpi jokaisen ja kertoi mulle, että tämä on Jean-Jacques ja tuo on François ja se hoitaa sitä ja se hoitaa tätä. Kun se johtui siitä, että mä sanoin vielä lopussa, että mä en ymmärrä, mitä 200 ihmistä tekee siellä, eikä saa tätä toimimaan. Varmaan se kaiken tärkein ominaisuus on keskittyminen. Keskittyminen on hirveän vaikea asia. Sitä ei pysty niin kuin selittämään kellekään. Sä voit itselle sanoa, että nyt mä keskityn täysille. Ei se vaikuta siihen yhtään mitään. Se tulee täältä sisältä, se keskittyminen. Ja kaikki huippu-urheilijat tietää sen. Ja kaikki maailmanmestarit oli laji kuin laji.
Joku sanoi, että nyt mä oon semmosessa niinku flow-tilassa, eli se tarkoittaa vaan sitä, että sun keskittymisen taso nousee valtavan korkealle tasolle. Silloin sä oot nopea, sä et tee virheitä. Se on kaiken turvallisinta, mutta sä oot vaan kaiken nopein ja kukaan ei maha sulle yhtään mitään. Susta tulee sellainen, ehkä tappaja on väärä sana, mutta susta tulee sellainen, silloin mennään niin kuin mennään. Että siinä ei niin kuin jossitella, että se on joko se on kotona tai sitten se on kaukana metsässä. Hitsi talle! Meillä on 4 kaksi poika. Te vai? Kaksi. Okei, lavori kommaa. Lavori laa, kiettää. Pohko, kiettää laa. Mitä kummiin pannaan? Tuota leveintä tosta noin. Sitä. Näitä. Siitä ja sitten tapeet taakse. Okei, meillä on hiio, että ei joka pitoinen. Nosta Ville vähän ylös tuosta jäkki. Hei, alas! Hei, Ville! Täällä on kokonaan alhaalla. Mitä sä nyt siellä on? Tarvitaan pitkäjänteisyyttä. Tarvitaan sitä, että vihaa häviämistä. Tarvitaan hyvää paineensietokykyä, joka nyt sitten kaikilla kuskeilla ei aina ole ihan yhtä hyvä. Mihin sattu? Mihin sattu? Mihin? Opo, vai lopetanko? Ei ole. Ja vasempi ahdas, 5. Oi. Mitä? Tuli perseeseen jotain läpi. It came some stone or something through Timo's seat. Up in the Timo. Se vaatii totta kai koko paketin, että sulla on hieno auto. Tiimi on sun takana 110%. Kartanlukijakas luottamus. Ja sitten myös, että pää on kunnossa. Arriviamo alla fine della prima prova speciale. Che è di 50 km, molto impegnativa. Siellä on 2 aivot ja niitä kannattaa molempia käyttää ja ne ei saa olla samassa mielentilassa pitkään. Et mieluummin siellä toinen on kriittinen kuin toinen ei ole. Toinen luulee, että kaikki onnistuu, niin sit pitää herätellä. Et kyllä siinä saa unilukkarina olla molemmat. 5 ja vasen eri, älä. Oikein nopea sukku, kivi sisällä 7, vasen hidas, irraa. Oi. No joo. Voi vi***a. Bensaa tulee. Ei saa bensaa. Mitä se on? Se on tulilasi sun ovesta ulos. Joo. 2006, mitä nyt meni näin? Jos mä olisin vaan ollut koheltamatta Australian rallis, niin mä olisin voittanut mistaruuden. Lööb oli poissa siitä rallista. Okei, se ei ollut niin hieno juttu, koska hän ei ollut paikalla, mutta mä ajoin ulos ensimmäisen erikoiskokeilla, josta sitten siinä meni 10 aikaa, kun saatiin auto tielle ja mä ajoin sitten rallin kyllä loppuun, olinko 4. tai 5, mutta mulla olisi pitänyt olla 3. Mä hävisin pisteellä. Ei. Nopea kirraa. 120. Ja sama oli viimeinen vuosi, kun mä olin päättänyt, että mä lopetan 2007. Kyllä siinä kieltämättä täytyy sanoa, että siihen tuli vähän se niin kuin pakonomainen juttu, nyt tää pitää voittaa, koska mä johdin hyvin sitä sarjaa. Aloin laskemaan vähän liikaa pisteitä, tietsä, että nyt pitää näin ja näin, että niin sitten sieltä napsahti virheitä loppupuolella. Se jää harmittaa kyllä. Että mä olen ajatellut lopettaa mestarina, mutta ei se mennyt niin. Tietenkin ensimmäinen voitto tuli sinä aikana heti sitten 2006 Australiassa. Ja sinä vuonna voitettiin merkkimestaruuskin Fordille ensimmäistä kertaa. Mestaruus sieltä jäi niin kuin saavuttamatta, mutta pystyttiin kyllä haastaa siitä
9-kertainen mestari moneen kertaan. Sanotaan näin, että mikä ratkaisi Mikolla, ettei hänestä tullut mestari? Lööp voi sanoa yhdellä sanalla, koska Lööp oli mestari niinä vuosina. Kyllä sitä vaan sitä raakaa nopeutta ja sit sitä rohkeutta ja riskiottoa on. Sitten olisi tietyissä paikoissa pitänyt olla pikkasen enempi. Että olisi saanut niin kuin ne muutamat pisteet sieltä kaivettua. Niinä vuosina, kun se jää niin kuin pienestä kiinni, niin silloin se harmitti, mutta ei sitä jäljestäpä enää tule auteltua ollenkaan. Että se oli sitä aikaa, enkä mä usko, että se mun ihmisenä olisi muuttunut suuntaan tai toiseen. Olisi se mestaruus sitten tullut tai ei. Kyllä mä oon aina ollut sitä mieltä, että jos on kuski, niin se on kuski sama, missä se on syntynyt. Kun se on vaan hyvä auto alla ja sitten todella perstuntumaa ja osaa ajaa. Sun pitää tuntea autopito kaikki niin hyvin, että justiin kun se on lähtemässä sivuluisuun tai lähtee, sun pitää olla heti jo silloin jo korjaa sitä. En mä muuta keksi kuin perstuntuma. Ei sitä ainakaan kirjoista opittu tai ajamista, se on varma. Takapuoli tuntuu vaan tärkein. Sillä pystytään jarruttamaan, sillä pystytään ajaa kurvinopeudet ja kaikki tämmöiset, niin se tulee siitä. Jos ei ole takapuoli tuntumaa, niin se on silloin, et voi voittaa. Se on suomalaiskuskin niin kuin, ja yleensä rallikuskin se on se tärkein ominaisuus. Se tulee vaan treenaamalla jääradasta, sorasta. Et sä opit leijumaan sen pinnan päällä ja tiedät, onko siellä mitään pitoa, mennäänkö tässä herran huomassa. Ja se muutaman hetken se nautinto, kun jarrutat myöhään, auto sivuuttaa vastaohjausta ja koetat taistella, että pysyisit tiellä ja kun tulet mutkasta ulos, niin takapuskuri ja vähän lepauksia, kun se käy vähän siinä ulkopuolella. Wow. Se on kuin palettitanssia, kun auto menee oikein nätisti joka kurviin. Se on kuin tanssia. Siitä nauttii. Mutta jos se ajoo vähän semmoista epäröivää, ja, niin se tulee tökkimistä. Ja siitä rupeaa pelkää itsekin ratin takana. Tässäkin on lanssia niin 960 kiloa muovia ja hiilikuitua ja alumiinia ja magnesiumia ja muun muassa molemmat polttoainetankit on penkkien alla, että siellä on katapultti valmiina ja ne rakennettiin ihan putkirunkoinen ihan spesiaalisti niin kuin ralliin, että se siitä tekee aika erityisiä. Kyllähän ne oli nopeita autoja ja ääntä oli ja tässäkin 500 hevosvoimaa, mutta sieltä sai enemmänkin. Mutta ei me pystytty käyttämäänkään aina kaikkia heppoja, koska renkaat ei riittänyt, ettei voinut ihan ajaa niin kovaa kuin olisi mieli tehnyt. Nehän oli mun mielestä helppoja hallita, koska voima ei loppunut. Ja voimallahan monta kertaa monessa paikassa pelastetaan, jos on ulos, tai siis vähän tulet liian kovaa, niin kun sitä voimaa vaan riittää, niin kyllä se yleensä taipuu, varsinkin nelivetoauto. Että kyllähän ne oli hienoja autoja. Kyllä
siinä välillä tuntui, että ei pää pysy mukana. Kyllä ne niin kovaa vei. Ja varsinkin kun väsyi sitten ja ne oli paljon pitempiä ne kisat. Ja nämä oli hirveän rankkoja autoja ajaa, kun ne repii niin kuin koko ajan niin kuin täysin. Ruppu vaan yksinkertaisesti keitto, niin kuin sanotaan, että ei enää jaksanut. Niin kuin. Et sitten oli vaan sitä ajettava hiljempaa. Ranskassa joka päivä ihmiset tulevat puhumaan ryhmä B:stä. Se on jättänyt heihin sellaisen jäljen, sen tavallaan semmoinen kohtuuttomuus, mikä niissä oli. Ne olivat liian nopeita, ne olivat liian vaarallisia, ne oli liian kevyitä. Niiden suojarakenteet olivat vielä sen ajan mukaisia. Mutta juuri sen takia, että se oli jossakin mielessä järjetöntä, niin sen takia se on jäänyt ihmisten mieleen. Se oli niin kuin ihan käsittämätön, niin kuin käsittämätön loppu sille pitkälle kaudelle, että sä oot niin kuin koko vuoden ajanut ja kamppaillut siitä mestaruudesta ja sit sulta potkaistaan jalat alta ihan yhtäkkiä. Toiveet oikeastaan romuttu ensimmäisenä päivänä ja kyllä se niin kuin harvinaisen selvä tilanne siinä mielessä on. Hei, aloittais kohta uudestaan. Halo. Mitä? Mitä? Carlos, his car caught the fire just a half a kilometer before the end of last day. And they can't run it anymore. En tiedä, onko tämä nyt mikään paras mahdollinen tapa varmistaa jotain maailmanmestaruutta tällainen, mutta on se kumminkin historiankirjoissa sitten ja pysyy. Se, että Sainz keskeytti sitten loppuun, niin se ei ollut niinku ollenkaan mikään lohdutus sille jutulle. Se koko maailmanmestaruus oli sen jälkeen ihan tyhmä. Ja näytä mutkaiselta teiltä, löytyy kaikki mun ystävät ja muistot. Joten anna mulle sade, yö ja hiekkatie, niin mä teen tämän kaiken uudestaan. E poi, se gradite un secondo, un dessert,
come preferite voi. Intanto domando, da bere va bene un po' di vino rosso o nel bianco? Nel bianco, grazie. Se on tänä päivänä vielä. Mullahan on aivan mieletön määrä hienoja ihmisiä, hienoja kavereita. Samoin Portugalissa kuin Italiassa. Että mä arvostan niitä erittäin paljon. Keki poco di vino acqua sporca. Bianco. Rosso. Allora brindisi a chi chiamato. Grazie. Grazie. Chi piace? Chi piace?